Seuraava joukkue junioreiden sarjassa on Bulgarian Etar Elite. Alkukisassa sijoitus oli 10. Valmentajana Savina Kancheva ja Preslava Vulova. Koreografian on tehnyt Savina Kancheva. Myös tämä joukkue on vahvasti uusiutunut tälle kaudelle. Viime vuonna MM-kisoissa joukkue oli 6. ja edellisvuonna 8. Täällä ensimmäisessä tasapainossa, joka tehtiin eri tasoissa, oli valitettavasti useammalla tytöllä virheitä. Tasapainot voi siis suorittaa niin, että on eri muotoja voimistelijoilla keskenään. Eli joku voi tehdä lattialla tasapainon ja toinen pystyssä tai toisella jalka edessä ja toisella jalka sivulla. Mutta jos tehdään samaa tasapainoa, niin niiden muotojen tulee keskenään olla samanlaisia. Ja jos tehdään eri tasapainoja, niin niiden pitää sopia koreografian sommitteluun. Siellä taas tasapainossa virhettä. Tutto quello che fa, io ti amo, ma gridarlo vorrei, ma stasera non posso nemmeno parlare perché piangerei. Bulgarialaisilla perusvoimistelutaitolinjat ja ojennukset on usein todella hyvällä tasolla, ja niin näilläkin tytöillä. Bulgarialla on vahva voimistelukulttuuri. Hieno piruetti loppuun. Piruetteihin päätti suorituksensa Bulgarian Etar Elite. Siinä oli hyvin käytetty tasoja ja kanonia samaan aikaan. Ja tässä mielestäni onnistuneesti sommiteltu nosto. Ja notkeutta löytyi tältä joukkueelta.